Mä oon Maikki. Hei, minä olen Petri. Ja nyt opiskellaan pari- ja kansantanssin koreografia tanssihaasteeseen. Ja se on nimeltänsä... Koko Suomen humppa. Ja ennen kuin lähdetään siihen koreografiaan, niin harjoitellaan vielä vähän sitä humpan askelta. Ja humpassa perinteisesti mies lähtee oikealla jalalla, nainen vasemmalla, mies eteenpäin, nainen taaksepäin. Yh-kakko, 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 yh-kakko. Näytetään vielä sama sivuprofiilissa, niin että näkee vähän sitä nousua ja laskua. Ensin ponnistat ja sitten vasta astut. Yh-kakko, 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 yh-kakko. Ensimmäinen vuoro on nimeltänsä vientiä vikinä ja se alkaa suljetusta tanssiasennosta. Mies tarjoaa vasemman kätensä leidille ja hän voi laittaa siihen peukalohankaan sormet ja näin käsivarsi on hieman siinä koukistunut. Ja oikea käsi tulee tuonne naisen lapaluulle, naisen vasen käsi laskeutuu siihen miehen hartialle ja näin meillä on suljettu tanssiasento valmis. Ja vientiä vikinä lähtee eteenpäin miehenä oikealla jalalla, naisena taaksepäin vasemmalla ja me tehtäisiin 4 humpan askelta. Y1, K2, K3 ja 4. Sen jälkeen 8 kävelyä taaksepäin, vähän semmoisella pienellä humppajoustolla. Y2, K4, V6, 7, 8. Ja sitten sama lähtisi uudestaan. Y1, K2, K3 ja toisella kierroksella ja viimeisen 8 askeleen aikana siirretään kädet tuplaotteeseen. Ja toinen vuoro on nimeltänsä lännen humppa. Siinä lähdetään humppa-askel kohti partneria ja poispäin partnerista. Eli mennään eteen ja taakse, eteen ja käännetään kylki kohti ja poispäin. Sitten seuraa frisbee-vaihe, jossa leidi viedään tuosta parin keskeltä 2 humpan askeleella ympäri. 1 ja kaksi ja päädytään taas suljettuun otteeseen. Ja tästä lähtee koko lännen humppa uudestaan. Lähdetään kohti, kohti ja poispäin. Kohti ja poispäin, pum-tsi-pum kyljellä ja frisbee ja ta-ta-ta. Lännen humpan jalkatyöskentely ja liitos seuraavaan polkkavuoroon. Eli me menemme eteen ja taakse, kyljelle ja poispäin, frisbee ja uudelleen eteen ja taakse, eteen. Se on pum-tsi-pum tämä kylkivaihe ja 1 humppa ja 2 askelta. 3. vuoro on polkka, jossa menemme hitaat ja nopeat polkat. Aloitetaan paria kohti. Tasa-askel, askel ja nopeana. Tasa-askel, askel ja uudestaan hidas, askel ja 2 nopeaa, y1, kaksi ja tanssiin kutsu sitten siihen lopuksi. Tässä näytämme polkan jalkatyöskentelyn tarkasti. Lähtee tasa-askeleella kohti paria. Tasa-askel vierelle, 3. ja 4. Vielä hidas kerta. Ja toinen selkäin. Ja 2. Sitten seuraavaan vaiheeseen. Sitten lähdetään vielä perinteisesti humpalle. Edes takaisin mies oikealla, nainen vasemmalla. Ensin 4 paikallaan. 2, 3. Ja 4. Ja sitten pikkuhiljaa oikealle kääntyen ympäri. Ja vielä olisi jäljellä. Ja paradam, pam, pam, pam. Jalkatyö tästä meidän perushumpasta. Miehenä oikealla, naisena vasemmalla. Eteen ja taakse. Ja eteen ja taakse. Ja koko ajan pysyy eteen taakse. Ei lähde sivusuuntaan, vaan aina itsestä katsottuna eteen tai taakse. Sitten tanssit taas vielä koko koreografia alusta loppuun. Humppa ja 2 ja 3 ja 4 ja 8 kävelyä takaisin. Ja 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja kävele ja ote vaihtuu matkalla. Mennään humppa kohti poispäin. Kohti ja poispäin, kyljelle ja pois ja frisbeellä. Ja sama toistetaan, mennään kohti ja poispäin, bum-tsi-bum, kyljelle ja frisbee polkkaan. 1 hidas polkka, selkkäin ja 4, 1, toinen, 3, uudelleen hitaat, hidas polkka ja toinen hidas polkka
ja 2 nopeaa ja ranssiotteeseen. Ja humpalle 2 ja 3 ja 4 ja pikkuhiljaa voi kääntyä ympäri. Ja 2 ja 3 ja 4 ja lopettaa kivaan loppupyörähdykseen. Nyt siis opettele. Tanssi. Tallenna. Ja jaa.